Hei, mun nimi on Sauli Suominen ja mä tänään aion puhua teille häiriökysynnästä tai järjestelmähäiriöstä. Häiriökysynnän termin on luonut toi englantilainen John Seddon ja järjestelmähäiriö on vastaavaa niin kuin ilmiötä kuvaava ruotsalainen käsite. Ja John Seddonin mukaan häiriökysyntä syntyy siitä syystä, että asiakas ei saa niitä palveluita, joita hän tarvitsee, ja sen takia hän yhä uudestaan saapuu vastaanotolle eikä saa niitä palveluita, joita hän tarvitsee. Me voidaan olla vaikka mitä mieltä siitä häiriökysynnän termistä, mutta mun mielestä se on hyvällä tavalla selittää tässä, mistä on kysymys. Eli silloin, kun tuotetut palvelut ei vastaa asiakkaan tarpeita. Ja Seddonin mukaan jopa 80% palveluista on häiriökysyntää. Eli asiakas, joka on joutunut järjestelmien väliin, hän palaa jatkuvasti eikä saa niitä palveluita ja hän ehkä sen seurauksena jopa syrjääntyy. Ja mun mielestä tämä termi hyvällä tavalla kuvaa se, että minkä takia asiakas tarvitsee tukea asioidessaan meidän palvelujärjestelmien kanssa. Ja sanotaan esimerkiksi mielenterveysasiakkaiden kanssa se näkyy siinä, että asiakas saa mahdollisesti lääkepalveluita ja ehkä jonkinlaista hoitoa ja terapiaa, mutta ei ehkä saa sitä arjen tukea, jota hän tarvitsisi elämänsä pyörittämiseen. Ingvar Nissonin mukaan järjestelmähäiriöön liittyy kolmenlaisia ongelmia. Ensimmäikin se, että asiakas kohtaamisen häiriöitä, eli asiakas ei saa sitä hyvää kohtaamista, jota hän tarvitsisi. Toinen on yhteistoiminnan palvelujärjestelmät ei toimi yhteen ja kolmas on lainsäädäntöön liittyviä häiriöitä. Eli asiakas joutuu järjestelmien väliin, ei kenenkään asiakkaaksi eikä saa niitä palveluita, mitä hän tarvitsee. Ja Ulrika Järkestibergen on hyvin mielenkiintoinen tuttavuus. Hän on ruotsalainen tutkija, joka on todennut, että systeemihäiriöt usein saa yksilökohtaisen diagnoosin muodon. Ja näin käy esimerkiksi silloin, kun mielenterveysongelmista kärsivä asiakas ei saavu vastaanotolle ja todetaan lakonisesti vaan, että skitsofrenia on eristävä sairaus sen sijaan, että kysyttäisiin itseltämme, että vastaavatko nämä palvelut niitä tarpeita, mitä asiakas todellakin tarvitsee. Mutta ennen kuin mennään takaisin tämän John Seddonin systeemiin, niin tarkastellaan hiukan niitä sosiaali- ja terveystoimen asiakasjakaantumaa. Me tiedetään, että 90% asiakkaista kerryttää vain 20% kustannuksista. He käyttävät vain yhtä palvelukokonaisuutta ja heidän kanssaan kaikki on erittäin hyvin ja tehdään heidän kanssaan vain business as usual periaatteen mukaisesti. Mutta 90% asiakkaista kerryttää noin 20% kustannuksista ja he kerryttää 80% kustannuksista ja käyttää 4-5 eli erilaista palveluita ja heidän kohdallaan tulee nämä ongelmat hyvin esiin. Ja jos mennään, ja heidän kanssa pitää siis tehdä jotain. Mutta mennään takaisin John Seddonin ajatuksiin. Hän sanoo, että älä koskaan tulkitse asiakkaan tarpeita järjestelmän viitekehyksen kautta, vaan nimenomaan niin kuin asiakas ne itse ilmaisee. Ja sitten hän näkee myös, että asiakkaan tarpeet, jos niitä halutaan luokitella, ne pitää tehdä asiakkaan ilmauksien ja niille antamien merkityksien kautta. Ja sen kautta mahdollisesti luoda luokitusjärjestelmiä, eikä sen kautta, että miten me nämä tarpeet nähdään meidän näkökulmasta kautta. Ja Seddonin mukaan toimintahäiriöiden löytäminen on helppoa, mutta niiden korjaaminen on tosi vaikeaa. Seddonin mielestä nykyinen hallitse ja kontrolloi ajattelu näkee ongelmat työntekijöissä ja prosesseissa, kun
Ja se tuottaa sen ongelman, että meidän pitäisi, jos me halutaan muuttaa, meidän pitäisi katsoa sitä systeemiä kokonaan ulkoapäin ja muuttaa ihan niitä perusrakenteita. Ja mä törmäsin muun muassa tässä vähän aikaa sitten semmoiseen projektiin, missä suunniteltiin asiakastyötä ja siihen ei otettu mukaan yhtään asiakastyötä omaavaa työntekijää, koska ajateltiin, että se on paras, että sen tekee ihmiset, jotka ei ole ollut tekemisissä sen asiakastyön kanssa, jota ollaan suunnittelemassa. Ajateltiin, että tällä tavalla saadaan jotain objektiivisuutta. No, mun mielestä tämä on kyseenalainen ajatus, mutta ei siitä sen enempää. Eli Seddonin mukaan tarvitaan muutosta johtamisjärjestelmässä, koko organisaation ja ajattelun muutosta, ja se onnistuu harvemmin sisältäpäin, koska mehän aina kun me muutetaan systeemiä sisältäpäin, me muutetaan vain laatikoita, mutta me ei muuteta koskaan sitä perustaa, millä me seisotaan ja millä me tehdään työtä. Ja Jonin mukaan tarvitaan Jon mainitsee 5 tämmöistä asiaa, johon tarvitaan muutosta. Ensinnäkin johtamisjärjestelmää ei koskaan saisi erottaa asiakastyöstä. Ne on olennainen kokonaisuus ja johtamisjärjestelmän pitäisi koko ajan olla lähellä ja tukea sitä asiakastyötä, mitä järjestelmässä tehdään. Ja mun mielestä näin ei tällä hetkellä ole. Työssä ei saisi erikoistua liikaa, vaan sitä tulisi toteuttaa asiakkaan ajankohtaisten tarpeiden mukaan. Ja tällä mä en tietysti tarkoita selvästi biolääketieteellisiä ongelmia, joissa tarvitaan erikoistumista ja josta nimenomaan asiakas saa suuren hyödyn. Kolmanneksi, työ ei saisi olla liian standardoitua, vaan sen tulisi vastata asiakkaan erilaisiin muuttuviin tarpeisiin. Ja sen takia nämä standardit ei toimi. 4. Talousarvion toteutuminen ei ole oikea onnistumisen mitta, vaan miten asiakkaiden todellisiin tarpeisiin vastataan. Ja nimenomaan tämä tuo sitä säästöjä. Ja 5. Arvojen toteutumisella tulisi mitata tulosta, ei yksittäisen työtehtäviin käytetyllä työajalla, mitä paljon nykyään mitataan. Mitataan työaikaa, mutta ei se mitä sillä saadaan aikaa. Oikeastaan mä en ehdi tässä sen enempää käsittelemään tätä teemaa. Mä halusin, että olisi lyhyt, mutta mä tulen palaamaan tähän aiheeseen. Ja asioita, jota mä esimerkiksi haluaisin käsitellä, on se, että näitä 3 systeemihäiriöitä, mitä mä oon havainnut. Ensinnäkin se, että asiakastyö on liikaa yksilöihin fokusoituva, kun tiedetään, että ihmisen kognitiivinen järjestelmä tapahtuu koko ajan kehollisena yhteistyönä ympäristön kautta, jossa aivot on oikeastaan tämmöinen laskentaelin. Eli sillä koko ajan tarvitsisi ottaa huomioon tämä ympäristö. Toinen, määritys- ja diagnoosityö voi pahimmillaan johtaa siihen, että me keskitytään liikaa niihin ongelmiin. Ja kun ongelmia tuodaan esiin, niin silloin voi olla myös asiakkaan stigmatisoituminen vaarana. Ei nähdä niitä mahdollisuuksia, vaan nähdään ne omat ongelmat. Ja 3, niin kuin mun mielestä järjestelmän mun mielestä ei saisi liikaa johtaa sitä asiakastyöstä, vaan sen pitäisi tapahtua asiakkaan elinympäristöstä käsin, eli ottaa huomioon se tilanne, missä asiakas elää ja vahvistaa sitä arkea ja vasta sen kautta sitten hoitoa ja muuta tukityötä. Mä kiitän teitä hyvin paljon teidän tarkkaavuudesta. Palaan mielelläni asiaan. Mun sähköposti on sausuomi@gmail.com. Ottakaa mielellään yhteyttä. Mä keskustelen erittäin mielellään näistä asioista. Kiitoksia, hei!